Kouluista on monelle varmaan jäänyt aika geneerinen kuva. Tylsä paikka, jossa istutaan luokkatilassa pulpetin ääressä ja raapustetaan matikan tehtäviä tai luetaan oppikirjoja. Meikäläisen toteutumatta jäänyt unelma oli saada se tylypahkan kirje postilaatikkoon, mutta ilmeisesti taikatempputaitoni ei ollut riittävällä tasolla. Tässä videossa kuitenkin päästään kurkkaamaan tosielämän 10 oudoimpaan kouluun. Dongshong Mid Cave -peruskoulu sijaitsee Luolassa, vuoristoissa Mian kylässä Guizhoun maakunnassa Kiinassa. Dongshong tarkoittaakin kiinaksi Luolaa. Tämä onkin yksi köyhimmistä Kiinan alueista ja se saa hyvin vähän valtion tukea. Sen sijaan, että paikalliset olisivat käyttäneet resurssejaan normaalin koulurakennuksen rakentamiseen, yhteisö perusti Luola-koulun vuonna 1984, jossa oli 8 opettajaa ja 186 oppilasta. Jotkut oppilaat käyttävät jopa 6 tuntia päivässä matkustaakseen kouluun ja takaisin. Kuitenkin 23 vuotta koulun avaamisen jälkeen Kiinan viranomaiset sulkivat koulun. Hallituksen tiedottaja sanoi, että sulkeminen oli välttämätöntä, koska Kiina ei ole luolalaisten yhteiskuntaa. Bangladesh kokee kahdesti vuodessa tulvia, jotka jättävät miljoonat sen kansalaiset ilman puhdasta vettä, sähköä ja muita välttämättömiä tarvikkeita. Tästä johtuen lasten on vaikea käydä koulua ja näiden koulujen on vaikea pitää ovensa auki. Vuotuisten tulvien aiheuttamien haasteiden torjumiseksi he rakensivat nimittäin taloja, terveyskeskuksia ja kouluja, jotka kelluvat. Järjestöllä on lähes 100 venekoulua. Jokainen näistä koulusta toimii aurinkovoimalla ja ne on varustettu kannettavilla tietokoneilla, internetyhteydellä ja pienellä kirjastolla. Venekoulut toimivat koulun ja koulubussin hybridinä. Aina kun on tulva ja kaikki muut palvelut ovat suljettuina, kelluvat koulut ovat edelleenkin toiminnassa. Koulut poimivat oppilansa jokien varsilta ja pysähtyvät sitten jonnekin, jotta oppitunti voi alkaa. Oppituntien päätyttyä venekoulut palauttavat oppilaat koteihinsa ja noutavat toisen ryhmän oppilaita. Noin 70 000 lasta on hyötynyt venekouluista niiden perustamisen jälkeen vuonna 2002. Aina kun intialainen Inderjit Khurana meni junalla töihin, hän kohtasi useita lapsia kerjäämässä junamatkustajilta rahaa sen sijaan, että he olisivat menneet kouluun. Khurana oli koulun opettaja ja hän oli varma, että nämä intialaiset lapset tarvitsevat apua saadakseen jonkinlaisen tulevaisuuden. Koska näitä lapsia oli lähes mahdotonta viedä kouluun, Khurana päätti viedä koulun lasten luokse. Hän pisti tuumasta toimeen ja perusti junakoulun vuonna 1985. Khurana aloitti projektinsa vain yhdessä koulussa, mutta nykyään yli 4000 opiskelijaa koulutetaan ympäri Intiaa useissa junakouluissa. Koulut auttavat erityisesti katulapsia, lapsityöläisiä ja köyhien perheiden lapsia. Lapset kokoontuvat junan pysähdysten välillä oppimaan, lukemaan ja kirjoittamaan, ja heidän oppimisohjelmansa kuuluu muistikortteja, lauluja, draamaa, musiikkia ja jopa nukketeatteria. Ja lisäksi junakoulussa tarjotaan myös ilmaisia ruokia ja lääkkeitä. Apun peruskoulu on ylpeä siitä, että se on ensimmäinen maanalainen koulu Yhdysvalloissa. Kylmän sodan huipulla, kun Yhdysvallat oli lähellä ydinsotaa Neuvostoliiton kanssa, presidentti John F. Kennedy vannoi perustavansa julkisia rakennuksia, jotka voisivat toimia ydinsuojana. Artes, joka on kaupunki New Mexicossa, pelkäsi joutuvansa hyökkäyksen kohteeksi lähellä olevan ohjusalueen sekä ilmavoimien tukikohdan vuoksi. Lopulta Artesiin päätettiin rakentaa maanalainen koulu, joka toimisi myös ydinsuojana. Koulu on täysin maan alla, mutta koulun katolle rakennettiin leikkipaikka. Koulussa on 3 eri sisäänkääntiä, joista jokainen on suojattu 800 kilon teräsovella. Koulu on myös varustettu puhdistussuihkuilla ja koulun kerrotaan kestävän säteilyä ja 20 megatonnin räjähdyksen. Koulussa oli myös aikanaan ruumishuone, sähkögeneraattori, kaivo, oma ilmanvaihtojärjestelmä sekä ruoka- ja lääkevarastot. Kaikesta tästä huolimatta monet sen oppilaan eivät edes tienneet käyvänsä alakoulua pommisuojassa. Abun peruskoulua ei koskaan jouduttu käyttämään pommisuojana ja se suljettiinkin vuonna 1995 kohonneiden ylläpitokustannusten vuoksi.
Kulu on pieni kylä, joka sijaitsee vuoristoisessa Sichuanin maakunnassa Kiinassa. Ainoa tapa päästä kylään on tietä pitkin, joka on täynnä siksak-käänteitä, kapeita käytäviä kallioseinämien välillä ja halkeilevia siltoja. Kylän ainokainen peruskoulu sijaitsee vuoren päällä. Koulu on ollut olemassa 80-luvun lopulta lähtien ja sitä johtaa yksi opettaja, Shen Quinn. Shen tuli Kulun kylään 18-vuotiaana. Tuolloin koulu oli säälittävässä kunnossa, eikä siellä ollut edes putkistoa. Shen kokosi kyläläiset sen jälkeen, kun oppilas oli kaatunut ja loukkaantunut yrittäessään päästä WC:hen, joka sijaitsi koulun ulkopuolella todella hankalassa paikassa. Lopulta kyläläiset päättivät kunnostaa yhdessä koulun ja lisäsivät WC:n koulurakennuksen yhteyteen. Peruskorjaukseen kuului myös koripallokenttä, joka rakennettiin liitutauluista. Oppilaiden on kuitenkin oltava varovaisia pelatessaan koripalloa, ettei se pallo lennä vuorelta alas. Harvey Milk High School New Yorkissa on nimetty kuuluisan homo-oikeusaktivistin ja politiikon Harley Milkin mukaan. Se rakennettiin vastaamaan lesbojen, homojen, biseksuaalien, transsukupuolisten ja muiden oppilaiden tarpeita, jotka todennäköisesti joutuisivat syrjityksi tavallisissa kouluissa. Koulu ilmoittaa, että sen ovet ovat avoinna kaikille opiskelijoille seksuaalisesta suuntautumisesta tai identiteetistä riippumatta. Koulu alkoikin auttaa karanneita ja muita riskiryhmiin kuuluvia teini-ikäisiä saavuttamaan lukiotodistuksen. Homovastainen yhteisö kritisoi koulua ankarasti vuonna 2003. Koulun oppilaat kohtasivat pilkkalaluja ja muita julmuksia, kun mielenosoittajat olivat kokoontuneet koulun sisäänkäynnille. Koulu oli jopa joutunut oikeudenkäynteihin, joilla pyritään lopettamaan koulun valtion rahoitus. Prostituutio on laillista Espanjassa ja siellä onkin nykyään noin 200 000–400 000 prostituoitua. Valenciaan avattiin Trabajo Jua-niminen koulu, joka tarkoittaa työtä nyt. Koulu opettaa prostituoiduille, kuinka harjoittaa työtään lainausmerkeissä ammattimaisemmin. 100 eurolla opiskelijoille annetaan oppitunteja prostituution historiasta, kehityksestä sekä liiketoiminnasta. Ei ole yllättävää, että koulu joutui sen käytäntöjä vastustavien ihmisten hampaisiin ja valtio käynnisti koulun toiminnasta tutkinnan. Viranomaiset olivat monien yllätykseksi yhtä mieltä siitä, että koulu ei edistä prostituutiota Espanjassa, ja näin tämä oikeuskeissi ratkesi. Trabajo Juanin koulu jatkaa näin ollen liiketoimintaansa vielä tänäkin päivänä. West Philadelphia School of Future avattiin vuonna 2006. Koulu ei vaadi opiskelijoilta kirjoja, vaan sen sijaan opiskelijat käyttävät tietokoneita. Matematiikkaa opetetaan OneNote-muistiinpanosovelluksella ja opettajat käyttävät tietokonepohjaisia älytauluja perinteisen kuivapyyhkimisen ja liitutaulujen sijaan. Tämähän kuulostaa Suomesta päin katsottuna melko normaalilta toiminnalta nykypäivänä, mutta huomioikaa, että tämä koulu aloitti toimintansa jo 16 vuotta sitten. Lisäksi opiskelijat käyttävät digitaalisia kaappeja, jotka avautuvat henkilökortin väläytyksellä. Koulu kohtasi useita haasteita pian avaamisensa jälkeen. Opiskelijat eivät olleet vielä teknisesti tarpeeksi tehokkaita hyppäämään digitaalisen siirtymisen syvään päähän. Opettajilla oli ongelmia halutun tason teknologian sisällyttämisessä luokkahuoneeseen, eikä koulu muutenkaan täyttänyt piirin edellyttämiä koulutus- ja arviointivaatimuksia. Koulujen välisessä kamppailussa West Philadelphia School of Futurea on pidetty erityisen menestyksekkäänä. Oppilaat saavat keskimäärin muita kouluja korkeammat arvosanat, etenkin matematiikassa ja äidinkielessä. Koulun oppilaaksi pääseminen määritellään arpajaisissa ja futuristiseen kouluun on halukkaita jonoksi asti. Normaalin Yhdysvaltojen kirjainluokitusasteikon sijaan koulu käyttää oppilaistaan arviointitermejä, kuten edistynyt tai ei oikealla polulla. Brooklyn vapauskoulussa oppilaat laativat koulun säännöt ja opetussuunnitelmaa ei ole. Oppilaat voivat siis valita haluamansa luokan tai halutessaan he voivat pysyä kokonaan poissa koulusta.
Koulu on jaettu kahteen osaan, jossa yläkoulu on tarkoitettu 11-18-vuotiaille ja alakoulu 4-11-vuotiaille. Jotkut opiskelijat saattavat päättää suorittaa koulun yksin ja suorittaa itsenäisiä opintoja, jotka voivat kestää vuosia. Jotkut toiset oppilaat saattavat päättää leikkiä, vaeltaa ympäri koulua tai vain nukkua luokkatiloissa. Koulussa on myös kursseja, joissa oppilaat katsovat TV-ohjelmaa ja keskustelevat siitä. Toisena esimerkkinä eräässä toisessa kurssissa oppilaat vertailevat eri puolilla kaupunkia olevia ravintoloita ennen kuin he päättävät, mihin he menevät syömään. Joka viikko järjestetään kokouksia, joissa päätetään koulun toiminnasta ja johtamisesta. Koulussa ei ole ollenkaan kokeita, kotitehtäviä tai arvosanoja. Jos opiskelija haluaa, hän voi kutsua kokouksen ja keskustella ideoistaan koko koulun kanssa. Koulun kursseja johtavat oppilaat, kun taas opettajat toimivat järjestyksen valvojina. Rehtorin mukaan koulu odottaa jokaisen oppilaan löytävän oman tiensä. Brooklyn vapauskoulua on arvosteltu laajalti sen päättömästä menosta ja puutteellisesta opetussuunnitelmasta. Which School opettaa noituutta aloitteleville noidille ympäri maailmaa. Suurin osa sen 40 000 opiskelijasta suorittaa kursseja verkossa, mutta noitakoululla on myös fyysinen sijainti, jossa opiskelijat voivat osallistua kursseille myös henkilökohtaisesti. Koulurakennus sijaitsee Yhdysvalloissa Salemin kaupungissa, jolla on mielenkiintoinen historia. Kaupungissa oli aikoinaan teloitettu noin 200 noituudesta syytettyä ihmistä vuosina 1692 ja 1693. Noita koulu sijaitsi ennen Illinoisin osavaltiossa, mutta koulu joutui kristittyjen vainon kohteeksi. Paikalliset kristityt järjestivät mielenosoituksia ja heittivät pyhää vettä noiden ajamien autojen renkaisiin. Jotkut toiset kristityt puolestaan heittivät pyhää vettä myös omiin autoihinsa noita suojaksi. Koulu päätti muuttaa Salemiin, sillä siellä on omia noita yhteisöjä ja se on lainausmerkeissä noita ystävällinen kaupunki.